Moikka! Tänään mä aion aloittaa mun kompostirakennusprojektin. Siis mun uusi komposti. Ja mun täytyy ensin raivata sille tilaa, koska siis tässä näyttää ihan hirveältä. Tänne ei nyt mahdu kompostia. Ylpeänä esittelen nyt suuren sekasorron. Okei. Tuossa on kanojen häkki. Tuossa on kanala, eli meidän entinen leikkimökki, jossa kanat on. Siellä on ovi auki, siellä on semmoinen verkko. Ja sitten tässä on tämä kaaos nyt sitten. Meillä oli tässä silloin, kun lapset oli pieniä, niin oli niin kuin heidän tämmöinen leikkipaikka. Nyt ei ole kukaan leikkinyt tässä tosi pitkään aikaan, niin mulla on nyt tää kanalasta tyhjennetty kasa tässä. Ja sille mä siis haluaisin kompostin, että mä saisin niin kuin 3 pientä lokeroa, että mä saisin siirtää sitä sitten aina eteenpäin. No, ja mä päätin, että mä haluan tämän kompostin tähän. Tässä on tämmönen kivetys, tämmöisiä betonilaattoja alla. Ja mä päätin, että mä aion pistää sen niiden päälle, jotta mun on helpompi tyhjentää se komposti ja siirrellä sitä sitten. No, sitten tässä on käynyt niin, että tuo pensas on aroniapensas ja mä haluaisin jättää pikkasen tilaa sen kompostin taakse, että mä pääsen poimimaan tuolta aroniat. Sitten tämä kirjokanukka on kaunis ja kiva pensas, mutta mä aion leikata sitä niin kuin tosi paljon tältä puolelta pienemmäksi, koska siitä on tullut aivan hervottoman iso. Ja sitten mulla on tässä alkanut kasvaa tämmönen lahja tullut tuolta, kun tuolla takana tuo on iso balsamipoppeli, joka tuoksuu aivan taivaalliselle, kun sataa, mutta se levittäytyy joka paikkaan, niin se on nyt lähettänyt tähän tällaisen jälkeläisen, niin sen mä aion ottaa pois. Sitten mulla oli kauan sitten tässä alla, kun tuo pensas, tuo kanukka oli pienempi, niin tossa oli kukkapenkki silloin, kun lapset oli pieniä ja leikki täällä. Niin, tässä on nyt sitten jostakin ruususta joku tommonen juuri juttu, joka on lähtenyt kasvaan ja nuo tulee kaikki pois. Ja sitten nurmikko saisi kasvaa tänne päin. Ja sitten mä oon vielä kipannut tän mun ison kottikärryn tähän, koska sieltä lähti tulemaan lisää noita poppeleita, niin jotta mä saisin ne hengiltä, niin mä heitin sen siihen päälle vaan. Ja tämän muovin alla mulla on sitten puusilppua, jota mä voin käyttää johonkin muuhun, mutta tämmönen sekasorto tässä. Ja nyt siis aion siistiä tuosta pois oksia ja puita ja kaikkea mitä siinä on, jotta siinä on paikka, mihin edes laittaa se komposti. Niin lähdetään siitä käyntiin. Noniin, nyt on pahimmat oksat leikattu pois eestä, mutta on tuossa vielä paljon siistimistä. Pitää siirtää, sieltä löytyy yksi päiväliljan taimi, niin sen mä aion siirtää uuteen paikkaan tietysti. Ja jos löydän sieltä jotain muitakin kukkia, niin sitten siirrän nekin. Mutta nyt pitää kyllä vielä ainakin vähän saada lakastua tosta kaikkea roskaa pois, että mä alan näkemään vähän, että mihin tarkalleen mä haluaisin laittaa sen kompostin ja miten mä saan tuosta sen vähän niin kuin pienen käytävän sen
taakse, että mä pääsen poimimaan ne aroniat. Nyt tämä osa alkaa olla ihan suht ok. Siis tämähän nyt ei ole mitenkään, että mä teen siitä superhienon, vaan mä haluan vaan saada tähän tilaa mun kompostille. Ja siis me ollaan tehty, tuolla on tollaset itse tehdyt betonilaatat, jotka me tehtiin joskus kauan sitten. Ja ne ei ole hirveän tyylikkäitä ja ne on vähän erikokoisia, niin me sitten päädyttiin laittamaan ne tonne. Ja ne on kyllä siitä tosi hyvät, että siinähän ei sitten kasva rikkaruoho. Toki näissä väleissä aina kasvaa jotakin, mutta pysyy niin kuin ilman kasvustoa vaikka kuinka kauan, vaikka ei mitään tekisi, niin voin suositella kyllä. Toki ostetut betonilaatat on aika kalliita ja sit ei se itse tekeminen niin hauskaa ole. Tai siis se on hauskaa, betonin kanssa voi tehdä paljon hauskaa, mutta se ei ole mitenkään hirveän nopeeta. Ja sillai, niin mutta jos huvittaa hirveästi tehdä, niin se on kyllä ihan hyvä ratkaisu. Niin nyt pitää sitten vaan jatkaa. Tuossa on vielä tuo yksi pusikko tuossa mun edessä nyt, minkä mä haluan saada pois tästä. Ja sitten tosiaan tuo yksi päivälilja. Ajattelin, että en minä tätä pensasta pelasta, mutta katsokas. Täällä on jo pieniä herukoita tulossa. Pakkohan tämän pelastaa. Mulla on sille valmiiksi paikkakin. Mä vien tän seurakunnalle. Siellä meillä on semmonen kiva puutarha, jossa ei ole vielä punaherukoita. Mä oon aika varma, että tää on punaherukka. Saattaisi olla myös valkoinen, mutta oon melko varma, että tää on punainen. No, se saa uuden kodin myös. Nyt tarvitaan kyllä ruukku, koska muuten tää kuivuu tosi nopeasti. Tai ainakin ämpäri pitää hakea. Minäpäs hain heti, ennen kuin teen muuta. Okei, nyt mä luulen, että kompostikohdan osalta tuo saa nyt aika lailla kelvata. Mä haluan kyllä leikata tätä vielä enemmän tästä kohdasta, jotta jää ikään kuin, suora linja tuolta niin kuin ton pensaan keskikohdasta vielä niin kuin tänne päin niin, että se on niin kuin suora, että kompostin tähän reunaan ei tuu mitään tollasta pusikkoa siihen. Kyllähän se sitten pikkuhiljaa kasvaa siihen joka tapauksessa, mutta että jos se nyt ainakin alkuun olisi pois eestä, niin sitten on kivempi aloittaa ainakin. Elikkä tossa olisi nyt mun kompostipaikka. Se ei ole hirveän iso, niin kuin näkyy, koska mä haluan tosiaan pitää sen näillä laatoilla, eli niiden päällä. Että tähän sitten, ja sitten vielä kun tosta otan pois lisää. Mulla on niin paljon nyt oksaa tossa, että mä en saa tohon lisää kyytiin. Nuohan menee kaikki vuohille. Herkkua. Tähän tulee sitten vaan nurmikko, joutuu vähän tasoittaa, laittaa ehkä jotain multaa päälle, varsinkin tässä, missä mä otin noista juuria pois, niin joutuu vähän tasoittaan. Kuukauden päästä meille tulee robottileikkuri. Niin, sitten mä toivoisin, että se pääsee siitä leikkaamaan. Ja sitten komposti olisi niinku tässä. Näin, jotenkin. Mutta tonne mä jätän pikkasen tilaa, kiveen kauttakin pääsee tonne, niin että mä pääsen tonne taakse. Se näyttää matalalta ja pieneltä, mutta ehkä mä teen aika matalankin kompostin. Niin mä voisin jopa laittaa sit jotain lautoja sen päälle ja poimia sitäkin kautta noita aroniamarjoja. Tää oli hyvä idea silloin, kun tässä oli lasten leikkipaikka, että mä siirsin sen tähän, koska se oli aiemmin toisessa paikassa, mutta se kasvoi niin isoksi. Sitten mä siirsin sen tähän. Nyt tulee Marja Aroniaa. Tää on niin mun mielestä aivan
tosi herkullinen marja. Mä en tiedä miksi kaikki ei tykkää siitä. Siitä tulee tosi hyvää mehua. Toki mä en yleensä tee sitä mehua, koska mä en tykkää käyttää sokeria paljon. Mutta mun mielestä se on tosi hyvä ja antaa ihanaa väriä niin kuin kaikkeen, mihin sitä käyttää. Toki se on aika kuiva. No, se siitä. Mutta sitten mulla on tässä myös tämmönen keltainen luumu. Tässä ei näytä olevan oikeastaan juuri yhtään luumua, mutta toisessa luumupuussa keltaisessa on hirveästi. No, se siitä. Mutta tuon kiven kautta siis pääsee myös sitten kyllä tänne taakse. Mutta nyt on siis kompostin paikka kutakuinkin siinä. Sitten pitää vaan siistiä tää kaikki. Mutta kun mä saan ton kompostin tohon, siis nuo seinät rakennettua, niin sit mä saan siirrettyä tuon lantakasan sinne. Niin ei siinä paljon muuta sitten olekaan. Tämän kompostin voisi rakentaa uusista laudoista. Tai kompostin voisi rakentaa eurolavoista, jos niitä saa käsiinsä. Ja näin mä olin ensin ajatellut tehdä. Mutta nyt mä saan sukulaiselta hakea ilmaiseksi, kun he on purkanut yhtä vanhaa mökkiä ja laittanut sinne, vaihtanut uusia lautoja. Niin mä saan hakea sieltä lautoja. Ja mä ajattelin, että se on vähän työlämpi, mutta se on vaan jotenkin, mua niin viehättää se ajatus tästä niinku uusiokäyttämisestä. Ja mullahan on tosiaan nyt loma, niin mulla on aikaa vähän säätää enemmän. Niin mennään hakemaan laudat ja sitten rakennetaan komposti. No niin, nyt on jo uusi päivä, mutta samat kujeet. Eli nyt alkaa tää kompostin rakentaminen ja sitten kävikin niin, että meillä oli niin paljon tuollaista vanhaa lautaa tuolla autotallin takana, että mun mies halusi, että käytetään se ensin. Niin, käytetään sitä. Samapa se. Nyt mulla on sitten akkuporakone ja tällaiset ruostumattomat terassiruuvit. Niin eiköhän me sillä pärjätä. Sitten saha pitää jossain vaiheessa kyllä ottaa, mutta mä nyt aloitan ilman sahaa ja sitten mä sahaan myöhemmin. Aina hyvä idea. Tai sitten ei. No niin, mutta aloitetaan. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go. I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip. Take me away, all worries to a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell of summer. No niin, nyt on melkein kaikki kanankakat siirretty tähän kompostiin. Vihdoinkin. Tosi ihanaa. Jee! Ihanaa, kun saa jotain valmiiksi. Tässä tosiaan, niin kuin
joku saattoi jo huomata, niin mä laitoin pahvia, kartonkia tänne sivuille, kaikille sivuille. Niin sit ei haittaa, vaikka tuolla on vähän noita reikiä väleissä, niin sit se, kun tää on aika hienojakosta, niin se ei sitten putoa sinne väliin. Ja sitten tää vähän pitää sitä lämpöä tää pahvi. Niinkö, tämähän nyt ei ole mitään tuoretta kompostia, mutta se edelleen on ns. Kuumaa kompostia, että se niinku palaa vielä. Siinä on niin paljon typpöä tässä kanan lannassa. Ja siksi sitä ei voi laittaa suoraan kasveille, niin vaikka tässäkin on nyt paljon puuta mukana. Siis täällä on, kun mä laitan tonne kanalaan, laitan sinne sahapurua. Niin tää saa nyt sitten rauhassa palaa tossa vielä, niin kuin tässä ekassa lokerossa. Ja mä päädyin tähän kuitenkin 2 lokeroon, koska tässä ei ole niin paljon tilaa, että se 3 lokeroa olisi ollut niin kapeat lokerot, että se tuntuu turhalta. Niin nyt on sitten tuo toinen lokero on tuolla vielä odottamassa, että mä saan sitten jossain vaiheessa siirtää tästä ekasta lokerosta sinne. Tai sitten mä laitan tän suoraan johonkin penkkien päälle. Mä oon myös joskus tehnyt niin, että mä oon laittanut jo niinku vuoden päästä suoraan syksyllä viljelypenkkien päälle. Et mä oon peittänyt kompostilla jo syksyllä, niin sit se ei haittaa, vaikka siellä vähän juuret palaa, koska se on vaan hyvä. Ainakin rikkaruohojen juuret, että palaa, niin sitten se on ihan ollut ok. Mutta nyt mulla on ainakin paikka tälle kanankakalle. Se on niin ihanaa oikeesti. Tossa on mun viimeinen kasa, mitä pitäisi vielä saada sinne siirrettyä. Ton pressun alla on sitten puusilppua, mikä myös pitää siirtää johonkin. Ja sitten täällä on alla ollut jotain tämmöisiä risuja, jotka on ruvennut kasvaan. Että on tässä paljon siistimistä ja pitää varmaan lakasta nämä kaikki laatat, mutta ei, nyt on pelkkää siivoamista. Täältä toisesta päästäkin kun katsoo, niin nyt on niinku ihan eri. Siis tuossahan oli se koko kasa, joka on nyt tuolla. Se näyttää oikein jotenkin tiiviimmältä, kun se on tuolla ja onhan se tiiviimpi. Mutta tossa se oli niinku ihan hirveä tämmönen läjä. Niin ihanaa kun se on pois. Ja sitten tuolta takaa, niin mä totesin kyllä kun tuossa rakennettiin, että pitää vielä vähän leikata tuota kanukkaa. Niin että mä pääsisin niinku kanukan ja ton aronian väliin tuostakin. Niin mä saan poimittua. Tosi tuulinen päivä tänään. Hirveän kylmäkin. Piti käydä laittamassa puseero päälle. Toinenkin pitkä hihane. Mut joo, ja sit mä aion leikata tota kanukkaa vielä tuoltakin niin, että ruohonleikkuri saa sit jatkossa tulla niinku tonne lähemmäksi, sit kun me saadaan se robottileikkuri. Robottileikkuri. Vau, kyllä yksi parhaimpia keksintöjä. Mutta tämmönen tästä tuli. Ja siis kompostin rakentaminen ei ole vaikeeta, jos siitä ei halua tehdä semmoista Pinterest-juttua. Ja mä en oikeasti välitä. Niin tuo on nyt kaikista vanhoista laudanpätkistä, mitä meillä oli. Jotain siis tosi vanhoja. Mutta toki yritettiin nämä oksat mulla tulee tässä naamaan, kun tää tuuli on niin kova. Niin yritettiin katsoa, että ne ei ole ihan pilaantuneita tietenkään. Et sittenhän ne ei kestä juurikaan. Ja voi olla, että me laitetaan niihin vielä jotain väriä. Jotain tervaa ehkä mahdollisesti. Täällä on ollut tervahautaviikko. Ja sieltä voi ehkä sitten ostaa paikallista tervaa, niin sehän tuoksuu ihanalle. Ja sitten se säilöö sitä puuta luonnollisella tavalla, mikä ei haittaa mitenkään sitä kompostointia. Ja tosiaan nuo pahvilaatikot, niin nehän on ilmaisia. Ja tuossa tulee niinku tavallaan ilmanen tämmönen ulkoreuna. Siihen voi myös rakentaa tietysti lautoja, mutta mun mielestä se on helpompi, kun se on vaan auki noin. Niin sitten ei tarvi irrotella niitä sit, kun haluaa kaivaa sieltä pois tai siirtää toiseen lokeroon, niin ne laudat on muuten eessä, kun sä yrität siinä lapion kanssa touhuta. Mutta näin. Ihanaa viikkoa sullekin ja toivottavasti sullakin on ainakin 1 komposti. Mulla on nyt 2. Moikka!